kun tähdet muuttuu timantiks. Ei ilta vielä oo finaalis. Voit aina lähtee himankin, tai voit nousta ilmaan ilman siipiin. Welcome to the life. Tänään bussissa kruunijäsenet sosiaalisoivat pelaamalla uunoa. Tulkaa tänne, katsokaa kanssani. Täällä näin, kun crew luo ryhmähenkeä, mikä on tärkeää, kun hoidetaan tämän kokoista tuotantoa. Katsokaa, katsokaa. Siellä ei. Siellä he luovat yhteyttä. Mä en oo anna jengille armoa. Okei. Me ollaan laukaa. Lähtee laukalle. Kuuntele mami, ei spotella minä ja Vladi. Ei, mä oon sekin muuten kadi. Toi ilme oli hyvä. Kädet tää niinku nopeammin. Yes. Kuunnelkaa, sanoin. Aivot next levelin. Vintti. Meta. Mitä te olette naureskellut mun golfsväkille jossain palaverissa? Ei mitään, mitä puhuta siellä. No mitä se on vintissä? Ei, se on kaukana vintissä. Mitä sä selität? Nike, oranssi, nätti tai semmonen minkä, mä en mä tiedä minkä värinen se on. Nätti kauluspaita, hienot tommoset pitkät housut, vähän pillit. Ei se tee. Ja Under Armory, golfkengät. Under Armory. Hei, menee täältä, oikeesti. Mikä toi äijä on?